olla tykin kuulana. Haukatkaamme raitista ilmaa. Kiva olla tykin kuulana. Haukatkaamme raitista ilmaa. Teille ei vapaus koita, minua Hugo ei koskaan voita. Pane toimeksi Hugo, auta meidät ulos. Pidän sinua silmällä, sinä Hugon hupsuapuri. Ettäkö Hugo saisi Hugoliinan itselleen? Ei koskaan! Ei koskaan! Ei koskaan! Ei ku menoks! Kelkka on ja kevät tulee kohta!
Ai, haluat aloittaa huipulta taas. Wow, mikä halaus! Äkkiä lähestyvä tyyppi! Hei, älä patsastele! Meillä on vielä yksi yritys! Tässä sitä ollaan. Nähdään ensi talvena. Ei kun menoks. Kelkka on ja kevät tulee kohta. Hän kärventyy varpaan. Ai, haluat aloittaa huipulta taas. Nyt rauhallisesti tai ollaan talven hampaissa. Raukat, teille ei vapaus koita, minua Hugo ei koskaan voita. Pane toimeksi, Hugo, auta meidät ulos. Pidän sinua silmällä,
sinä Hugon hupsuapuri. Ettäkö Hugo saisi Hugoliinan itselleen? Ei koskaan, ei koskaan, ei koskaan! Ylöspäin! Älä menetä otettasi, ettei pudota! Älä huoli! Vielä on kaksi yritystä! Pidä minut vain maan kamaralla! Täällä ruskettuu nopeasti! Varo askeleitani! Sinulla on vielä yksi yritys! Ystäväni, ollaan alussa taas. Raukat, teille ei vapaus koita. Minua Hugo ei koskaan voita. Pane toimeksi, Hugo. Auta meidät ulos. Pidän sinua silmällä. Sinä Hugon hupsuapuri. Ettäkö Hugo saisi Hugoliinan itselleen? Ei koskaan, ei koskaan, ei koskaan! Ylöspäin! Älä menetä otettasi, ettei pudota!
kynttilöitä. Älä huoli, vielä on kaksi yritystä. Pidä minut vain maan kamaralla. Sinulla on vielä yksi yritys. Jes! Selvittiin! Nyt ollaan huipulla! Auta, Hugo! Auta! Käydä vaaralliseksi! Onks kakka kotona? Kolme on edessä köysien määrä. Valitse yksi. Valitse väärä. Vielä me nähdään! Wow! Osutaan pölkkyihin, ei onkaloihin! Ja varo pöllöjä ja sammakoita! Hyvä on! Hän ei liikkunut! Hei! Meidänhän piti pompahdella, ei kompastella! Älä anna periksi! Yksi yritys vielä. Au! Nyt se on leikin loppu, mutta ei silloin. Yritä uudestaan. Osutaan pölkkyihin, ei onkaloihin. Ja varo pöllöjä ja sammakoita. Bye.
Ovela pölkk. Olisin voinut vannoa, että se oli siinä. Hei! Meidänhän piti pompahdella, ei kompastella. Se jalka osastosta. Nyt seuraa vähän biologiaa. Mikä yhdistelmä? Minun jalat ja sinun muisti. Ajattele, mitä voisimme tehdä eläintarhalla.